Ja seuraavaksi Terveyssummitissa on haastattelussa kilpaurheilija, joka on voittanut aikamoisen määrän Suomen mestaruuksia uransa aikana. Ja puhutaan vatsaongelmista ja puhutaan siitä, että mistä hän on saanut apua näihin erilaisiin vatsaongelmiin. Eli ikään kuin potilaan tarina. Tervetuloa Tanja. Ihana, kun pääsit tulemaan haastatteluun. Kiitoksia. Hei, mennään ihan aluksi sitä sun omaa tarinaa läpi. Mitä kaikkea sä teet, mistä sä tuut ja milloin erilaiset oireet alkoi. Mutta voitaisiko aloittaa kippis Karin havupuuteen juomalla, koska tästäkin puhutaan tässä haastattelun aikana. Tervetuloa. Kiitos. Niin, kerro vähän sun tarinaa. Joo, mä oon Tanja ja kilpaurheilu on mulle tosi tärkeä juttu elämässä ja on nuoresta pitäen, voi sanoa, että 11-vuotiaana lapsena, niin siitä asti on niin kuin alkanut liikkumaan silleen tietoisesti harrastamaan urheilua. Eli 11-vuotiaana mulla todettiin ykköstyypin diabetes ja keliakia, ja se oli semmoinen hetki, milloin ikään kuin tuli semmoinen olo, että täytyy ottaa niinku vastuuta itsestä ja omasta terveydestä, että vaikka ikää oli sen verran vähän. Ja rupesin treenaamaan, kuntoilemaan ihan niinku sen tähden, että silloin lääkäri sanoi, että liikunta olisi tärkeä juttu, ja siitä se lähti, ja silloin ei vielä kilpaurheilu tullut mukaan, mutta pikkuhiljaa sitten vaan niin paljon rupesin treenaamaan ilman kilpailua, että sitten löytyi ensiksi kilpamelonta, mihin lähdin 16-vuotiaana ja siinä tuli sitten tavoitteita matkan varrella, ja maratonmelontapuolella on ollut MM-kisoissa muutamia kertoja ja sieltä paras saavutus on MM-kisojen yleisessä sarjassa 14. Ja sitten soutu tuli mukaan sitten 30-vuotiaana kuvioihin ja tällä hetkellä soutu on itselle se laji, mikä merkkaa todella paljon ja missä kilpailija on tavoitteita ihan niin paljon vaan kuin että se on intohimo. Ihan mahtavaa. Ja paljonko niitä Suomen mestaruuksia oikein oli? Niitä on 110 nyt tällä hetkellä ja SM-mitalleita on 228. Toi on aika kova. Ja siinä on melonna eri lajeja ja soudu eri lajeja. Eli soudupuolelta on nimenomaan puuvenesoudusta suurin osa, yksinsoutuna, parisoutuna sekä parisoutuna, joukkuesoutuna eli kirkkovenesoutuna, ja sitten on sisäsoudusta ja melontapuolella se maratonmelonna lisäksi ratamelonnasta. Et silleen olen halunnut monipuolisesti näiden lajien sisällä vielä kilpailla, että en ole halunnut jättää yhteen tai kahteen. Ja nyt sitten soudun puolella vielä rannikkosoutu, niin se on nyt ihan viimeisimpänä semmoinen, mihin olen ruvennut treenaamaan ja missä on tavoitteita tulevaisuuteen ihan sitten. Onko sä ollut aina jotenkin kiinnostunut ylipäänsä niin kuin hyvinvoinnista? Joo, kyllä se on myös sieltä niin kuin alkanut sieltä siitä samasta silloin 11-vuotiaana, niin silloin rupesin kiinnittää huomioon siihen syömiseen kanssa tosi paljon, että mitä suuhunsa laittaa ja yleisesti ottaen niin se, että miten omaa terveyttää voi hoitaa, niin että on ollut, voi sanoa aina. Kerro hei sitten siitä, kun sulla on ollut siis suolistovaivoja, jotka on sitten puhjennut aika vakavaksikin suolistosairaudeksi, niin mennään vähän tätä keissiä läpi, niin koska tämä tuli sun elämään? No oireilua
on ollut ei pysty sanomaan mitään tarkkaa ajankohtaa, että mistä se on alkanut. Vakavat oireet alkoi 22 loppuvuodesta, eli siitä on nyt tasan 3 vuotta, kun vakavat oireet alkoi, mutta voi sanoa, että siitä jo niin taaksepäin, niin puhutaan ihan useammasta vuodesta taaksepäin, kun reagoin vatsalla kiireeseen ja ylikuormitukseen työelämän puolella. Et oireilua oli, mutta se oli aina satunnaista, eli se kulki kiireen kanssa käsi kädessä ihan selkeästi. Mutta se helpotti aina oireilu sitten sen myötä, kun tilanne tasaantui. Mutta silloin 3 vuotta sitten niin siinä tuli semmoinen vielä ylimääräinen ylikuormitus sitten työn puolesta ja sitten niin kuin sanotaan, että tilanne itsellä räjähti vähän siinä kohdassa, että sitten oireista tuli päivittäisiä ja jatkuvia, että sitten ei enää ei tullutkaan sitä normaalia enää lainkaan. Eli siitä ei tavallaan enää palautunut. Ei ollut enää semmoisia jaksoja, että ei olisi ollut suolisto-oireita. Joo että sitä mentiin vaan kuukaudesta toiseen eteenpäin samoilla oireilla. No missä kohtaa sä sitten menit lääkäriin tai lääkärin vastaanotolle? No, kun voi sanoa, että kun ne jatkuvat oireet alkoi sieltä loka-marraskuusta 2022 vuonna, niin se oli varmaan jotain helmi-maaliskuuta, kun olin yhteydessä omahoitajaan sitten, että pitäisiköhän jotain tutkia. Että se oli niin kuin ensimmäinen kerta, kun avasin suuni asiasta sitten, että se muutama kuukausi kului. No mitä sulta tutkittiin? No ensimmäisenä oikeastaan perusverikokeiden lisäksi otettiin kalprotektiinitutkimus. Ja se oli semmoinen pysäyttävä siinä kohdassa, eli normaalit viitearvot on 0–100 ja se mun arvo oli 1500. Ja sanottiin, että se on huimasti yli nyt viitearvoja, eli suolistossa on paha tulehdus ja mistä se johtuu. Ja määrättiin kiireellisenä lisätutkimuksia, käytännössä tähystystutkimuksia. Ja sinne tuli kutsu sitten kiireellisellä aikataululla, mutta itsellä oli niin vahvana se, että ylikuormitus oli taustalla ja se kova stressi, niin mä siinä kohdassa toimin niin, että mä en lähtenyt niihin tutkimuksiin. En tiedä, oliko se oikein vai väärin niin omassa tapauksessa siinä kohdassa, mutta niin mä toimin kuitenkin. Ja sitten ajattelin, että stressi vaan täytyy saada pois kokonaan, että mä haluan nähdä, että tasapainottuuko tilanne, koska aina ennen vatsa oli rauhoittunut sitten, kun stressi väheni, mutta vatsa ei sitten kuitenkaan rauhoittunut, vaikka stressi vähenikin siinä kevään kuluessa, mutta vatsa oli yhtä huono. Ja sitten mietin, että no mitäs muuta sitten tässä pitäisi tehdä, ja pohdin sitä itsekseni ja sitten myös niinku mulle sanottiin sieltä, totta kai niinku, kun en tutkimuksiin lähtenyt, niin sanottiin, että noin korkeat tulehdusarvot kun on, niin täytyy tutkia, että missä se tulehdus on siellä suolistossa, jotta saadaan sitten nopeasti hoito ja voidaan aloittaa lääkitys, että se korkea tulehdusarvo ei tule ilman lääkitystä sieltä alas. Tämä oli se sanat, mitkä mulla jäi siinä kohtaa mieleen, mutta siitä huolimatta niin ensiksi mä lykkäsin niitä tutkimuksia, mutta sitten en mennyt ja sitten mietin, että mitä mä teen. Ja sitten paikallisessa terveyskaupassa, niin siellä Pisterin Minna kehotti mua kokeilemaan karihavupuun juomaa ja mä sitten ensimmäisenä tiedonhalusena niin
katsoin semmoista haastattelua sitten missä oli, miten henkilö oli saanut apua tästä juomasta ja sitten ajattelin, että kyllä mä sitä kokeilen ja rupesin käyttämään sitten juomaa 3 desiä päivässä aamulla desi, iltapäivällä ja illalla. Ja se oli aika sille yllättävää, että ei kulunut pitkää aikaa. Sanotaan, että en ihan tarkkaan muista, mutta kuluko viikkoakaan. Eli oli tosi lyhyestä ajasta kyse siinä kohdassa, niin tuli ensimmäinen hyvä päivä. Ja semmoisia hyviä päiviä, kun ei ollut lainkaan, niin mä ajattelin, että aha, että nyt niin oikeasti tuli parempi päivä. Ja sitten tuli toinenkin hyvä päivä siinä. Oireet siis jatkui kyllä, mutta niitä hyviäkin päiviä rupesi tulemaan. Eli hyvä päivä, että oli normaali vatsa. Ja no, se tietysti toi semmoista uskoa, että kannattaa tätä juomaa ostaa lisää ja käyttää. Ja siinä sitten, kun se oli toukokuuta kun mä aloitin sitä juomaa käyttämään, niin mentiin touko, kesä, heinäkuu, niin oireita oli vielä, mutta sitten elokuussa rupesi silleen kääntymään, että rupesi tulemaan sitä, että oireita ei enää ollut, että ne oli enää yksittäisiä päiviä sitten, ne oireisemmat päivät ja sitten kun tultiin syyskuuhun, niin sitten oli jo niin kuin normaali ja olin niin tyytyväinen sitten itse siinä kohdassa, että sitten vähensin juoman käyttöä siinä kohdassa. Vähensin sen 2 desiä päivässä. Otin vaan aamulla ja illalla ja siitä sitten mentiin syksy eteenpäin ja olo oli hyvä ja vatsa oli normaali ja sitten talven tullen niin mulla oli kuitenkin väsymystä ja semmoista siinä sitten, en tiedä johtuuko huonoista hemoglobiiniarvoista, mistä se sitten johtui eniten, mutta kuitenkin niinku se oli syy, se väsymys sitten mennä taas, en muista olinko terveydenhoitaja, varmaan oli terveydenhoitaja ekaksi yhteydessä ja sitten sitä kautta lääkäriin, niin että pitääkö jotain tutkia ja sitten lääkäri katsoi, että niin, että sitä ei ole sitä suolistotulehdusarvoa sitten kontrolloitu ollenkaan. Se tuli sitten silloin sitten siinä kohdassa esille, että se täytyy ottaa uudestaan. Ja se oli siis 24 vuoden alkutalvi, helmikuu. Ja se otettiin ja järkytys oli tosi suuri siinä kohdassa, kun se tulehdusarvo oli 1300. Eli tulehdusarvo ei ollut juurikaan muuttunut. 200 oli tullut alaspäin, mutta mulla oli olo hyvä, vatsa ei oireillut, niin se oli valtava järkytys siinä kohdassa, että miten tämä on mahdollista. Väsymys oli ainut semmoinen oire, mitä oli sitten ja hemoglobiini- ja varastorauta-arvot oli huonot siinä kohdassa, että se saattoi olla se väsymys ihan puhtaasti, vaikka niistäkin johtuvaa, vaikea sanoa. Ja sitten siinä mietin, että mitä mä nyt teen ja tuli tosi epätoivoinen olo ja ajattelin, että haluaisin vielä kokeilla isompaa annosta juomaa, koska oireet oli hävinnyt kuitenkin, mutta tulehdusarvo oli korkealla ja sitten mä otin yhteyttä ravintorenkaaseen suoraan sitten siinä kohdassa, että mä haluaisin käyttää isompaa annosta, ja oli tosi huojentavaa itselle sitten ravintorengas lähti mua tukemaan siinä kohdassa ja sitten mä rupesin käyttämään 6 desiä päivässä. Eli
annos vielä tuplaantui siitä alkuperäisestä annostuksesta, millä silloin mä lähdin liikkeelle. Eli sitten mä otin 2 desiä aamulla ja 2 iltapäivällä ja 2 illalla. Ja sen lisäksi sitten vielä elinvoimakapseleita siihen oheen. Ja sitten kuitenkin niin siinä kohdassa itse tiedostin sen, että ehkä niitä tutkimuksiakin sit täytyy tehdä. Et ikään kuin siltä osin sitten niin tiedostin sen, että tilanne on vakava ja tutkimukset tuli sitten alta kuukaudessa sitten eteen ja silloin sitten sain sitä niin todellista tilaa, että mistä oli kyse. Eli käytännössä ohutsuolen loppupäässä niin oli se tulehdus, eli suoli oli ihan verinen sieltä ja selkeä että mistä johtui ne tulehdusarvot sitten. Ja siinä kohdassa sitten kuitenkin itsellä oli semmoinen niinku, tietty kuitenkin jo niinku vahva luotto, että ei välttämättä hätää. Et nyt katsotaan, että mitä tässä seuraa ja sitten kuitenkin myös niinku, lääkäri käy semmoista niinku kiirettä siinä pitänyt, että sanoi, että tehdään vielä lisätutkimuksia että siinä tuli ikään kuin vähän tämmöinen aika lisää ikään kuin, mikä oli toisaalta hyvä sitten, että kun oli isompi annos juomaa ja sille itsellä kuitenkin luottavainen mieli siinä ja sanotaan, että sitten se oma niinku yleisvointi ja energiataso siinä kuitenkin parani. Varmasti myös niinku se henkinen puoli vaikutti siihen, että kun tuli se luotto, että saattaa olla tässä nyt kuitenkin keinot, mitkä auttaa. Ja urheilupuolella pystyin hyviin suorituksiin kaikesta huolimatta siinäkin vaiheessa. Eli sanotaan, että oli semmoinen hieno hetki siinä samassa, että olin 90 kilometri pirkahiihdossa kisaamassa ja tein elämäni parhaan hiihdon siellä, että olin 3. nopein nainen siellä, niin olin kyllä niin liikuttunut, kun katsoin sitä palkintopokaalia siinä pöydällä sen hiihdon jälkeen ja kaverit sitä ihaili siinä, niin ajattelin, että tästä lähti niinku taistelu. Että kuitenkin oli voimia sillä hetkellä. Sitten mentiin eteenpäin ja siinä meni käytännössä ajassa semmoinen 6 viikkoa eteenpäin sitä, että mä käytin juomaa isoa annosta ja sitten oli taas Calpro-kontrollin aika, eli se tulehdusarvo otettiin sitten taas ja se oli itselle semmoinen, ajattelin, että josko siinä näkyisi jo jotain. Ajattelin sitä isoin toivein ja se oli sitten semmoinen, että kun sitä tulosta menin kuulemaan, niin lääkäri kysyi ensimmäisenä sitten, että mitä sulle kuuluu. Ja jotenkin mä näin semmoisen niin kuin positiivisuuden siitä jutusta ja vastasin, että kun mulla kuuluu ihan hyvää. Ja sitten lääkäri kysyi, että onko sä tehnyt jotain muutoksia? Ja mä sanoin, että mä en ole mitään muutoksia tehnyt. Eli tosiaan sen ajanjakson sisällä mikään muu ei muuttunut. Eli en muuttanut mitään syömisessä, en mitään missään. Että tämä oli ainut tämä isompi annos havupuujuomaa. Ja kaikki muutokset, mitä olin tehnyt, niin mä olin tehnyt silloin vuotta aikaisemmin, silloin ekana keväänä. Ja sitten sain kuulla sen tuloksen, että Calpro oli 280.
Eli edelleen yli viitearvojen, mutta oli tullut 1000 alas. Et se oli niin merkittävä lasku siinä että siitä niinku tiesin, että juoma vaikuttaa. Ihan huikea tarina ja nimenomaan se, että sulla ei ollut siis mitään lääkitystä. Ei. Eli pelkästään se juoma. Ei, pelkästään se juoma. Eli kun oli vielä tulossa lisätutkimuksena tuo ohutsuolen tietokonetomografia, niin lääkäri ei siinä vaiheessa vielä puhunut mistään lääkityksistä mitään. Eli se oli niinku siinä vaiheessa vaan, että se Calprot kontrolloitiin ja sitten odotettiin sitä tietokonetomografiatutkimusta ja että oli tosiaan ainut niinku tällä aikavälillä. Ja sitten kun se tietokonetomografia tehtiin, niin siinä vielä niinku vahvistui todettiin, että se on 10 sentin matkalla siellä ohutsuolessa se tulehdus, että se sitten vielä tarkentui siinä tutkimuksessa sitten mutta lääkäri oli sitä mieltä, että kun se on noin hyvin tullut alas, niin ei ole kiire aloittaa lääkitystä, että katsotaan vielä eteenpäin. Ja seuraava tutkimus oli sitten kesällä ja sitten oli kuitenkin se tilanne, että se arvo oli hiukan kohonnut, ei paljon, mutta se oli tullut vähän ylöspäin. Itse olisi toivonut, että se olisi ollut normaaliarvoissa siinä kohdassa. No sitten oli se, että pitäisi aloittaa lääkitys. Eli vaihtoehdot oli solusalpaajat tai kortisonihoito. Ja mä en ollut valmis kumpaankaan. Ja ajattelin sitä itsekseen, että tämä juoma on niin paljon vaikuttanut, että arvot on tullut niin paljon alaspäin. Se, että miksi oli pieni kohoaminen siinä, sille en syytä tiedä, mutta se ei ollut kuitenkaan paljon. Niin mä ajattelin, että jos ne vauriot siellä suolistossa on tullut kuinka pitkän ajan sisällä, en voi tietää. Eli kuinka pitkästä ajasta puhutaan, niin ajattelin, että ehkä ne ottaa sit korjaantuakseenkin aikaa. Niin silleen mä pysyin rauhallisena sitten, että olin luottavainen, että ehkä vaan tarvitaan aikaa lisää. Ja mä en lääkitystä aloittanut sitten ja siinä jatkettiin sitten siitä eteenpäin, eli lääkitys olisi ollut 3 kuukauden kortisonihoito ja sitten taas kontrolli sen jälkeen ja syksy siinä sitten meni ja kontrolli tuli marraskuussa, Calpron kontrolli ja ensimmäistä kertaa silloin oltiin viitearvoissa, eli 53 oli tulos marraskuussa 24. Ihan mahtavaa, se menee kylmän väreet. Joo, niin se oli niinku semmoinen, että hieno hetki ja sitten siitä sitten jatkosuunnitelma oli se, että sitä pitää kontrolloida. Ja sitten oli 2 kuukauden välein 3 kontrollia sen jälkeen. Eli tammikuussa, maaliskuussa ja huhtikuun lopussa. Ja ne kaikki sitten niin pysyi viitearvoissa sen jälkeen. Eli sitten viimeisin tulos oli 38 silloin sitten huhtikuun lopussa. Oliko se mikä vuosi? Eli se oli vuonna 2024 huhtikuun lopussa, niin sitten oli 38 se viimeinen kontrolli, mitä tehtiin. Ja se, mikä on niin kuin äärimmäisen mielenkiintoista, mitä on pakko kysyä, niin mitä ne lääkärit sanoi? No, silloin alkujaan, kun oli se, kun arvo tippui 1000, niin
lääkäri kysyi just niin kuin, että mitä muutoksia mä oon tehnyt, mutta kun ei ollut mitään muutoksia, niin mä kerroin, että mä juomaa käytän, mutta lääkäri ei osannut selittää, että mikä oli arvon tuonut alas. Ja sitten kun oltiin viitearvoissa silloin marraskuussa, mä en sitä valitettavasti sitten saanut kerrottua, että mä en sitä kortisonia ollut käyttänyt. Eli totta kai lääkäri oli onnellinen, että arvot oli normaalit. Että on ihan uskomatonta jotenkin se rohkeus ja se, että kuinka sä oot luottanut alun perin siihen intuitioon. Tiedätkö, että sä et lähtenyt alun perin niihin tutkimuksiin ja sä rupesit juomaan sitä juomaa. Että joku sisäinen rohkeus sua on vienyt koko ajan eteenpäin. Niin. Ja silleen jälkikäteen ajateltuna se, että mä en alkujaan mennyt tutkimuksiin, niin oli vain ja ainoastaan siitä kiinni, että kun se stressi oli siellä taustalla, niin mä ajattelin, että se stressi täytyy saada pois ja sitten vasta katsotaan. Et yleisesti ottaen, että jos on se tilanne, että vatsa oireilee ja lääkäri määrää tutkimukset kiireellisesti, niin kyllä mä silti kannustaisin kaikkia menemään niihin tutkimuksiin sen tähden, että on kyse sen verran vakavasta aiheesta ja suolistosairauksista ja mitä muuta suolistossa voi olla, niin aina mitä nopeammin asia todetaan ja siihen saa apua tarvittaessa, niin ehdottomasti tutkimuksiin kannattaa mennä, mutta mä en ollut vaan valmis siinä kohdassa itse vielä. Sit järki sanoi silloin vuosi siitä ekasta hetkestä, niin silloin järki sanoi, että kyllä on pakko mennä tutkimuksiin. Mutta tosiaan se, että mä itse niin kuitenkin luotin siihen, että mä voin tästä saada avun. Ja sitten se, miksi mä en aloittanut lääkitystä, niin sitten taas mä halusin katsoa, että mitä mä tästä juomasta saan. Ja toki se, että puhutaan kuitenkin niin myös mahdollisista haittavaikutuksista niiden lääkkeiden kanssa, niin mä en ollut siihenkään valmis. Mikä se oli se sun alkuperäinen diagnoosi? Mikä tämä sairaus oli? Ensiksi puhuttiin, että suolistossa on tulehdus ja ohutsuolen tulehdus ja Crohnin tautia siinä niin kuin lähinnä haettiin. No mikä sun tilanne on nyt? No, tällä hetkellä on ihan täysin normaali. Eli tilanne on hyvä, vatsa on normaali. Ja on jatkanut juomaan käyttöä samalla isolla annostuksella edelleen ja ei ole oireita. Eli paljonko saatat nyt juomaan päivässä? 5 desiä otan nyt. No mikä on se sun sanoma, mitä sä haluat sanoa ihmisille, ketkä kärsii erilaisista suolisto-ongelmista? Niitähän on paljon Suomessa. Varmaan se, että niinku ehkä varhaisemmassa vaiheessa, mitä itse asiaan niinku vakavasti kiinnitti huomioon, niin varhaisemmassa vaiheessa kannattaisi kiinnittää niihin oireisiin huomiota, ettei se pääsisi niin pitkälle menemään se tilanne. Et se on ainakin yksi että jos nopeammin lähtisi hakemaan siihen apua, niin se on varmaan ainakin yksi tärkeä asia. Kuuluuko sulle tänä päivänä ikään kuin sun semmoiseen omaan hoitoprotokollaan mitään muuta, että miten sä hoidat ittees kokonaisvaltaisesti? No sanotaan, että kyllä se vaikkakin, että on kilpaurheilija, niin kyllä se liikunta on niin kuin itselle se yksi todella tärkeä hoitokeino niin kuin myös terveyden kannalta ja sen oman diabeteksen kannalta. Ja se mahdollisimman terveellinen ruokavalio. Eli niin kuin ruokavalioon on aina tosiaan kiinnittänyt huomioon, mutta
mutta se, että vieläkin enemmän mietin mitä syön ja silloin alkujaan, kun niitä oireita oli, niin mä jätin silloin alkujaan jo pois kaikki ylimääräiset sokerit ja muut, että niihin ei ole tarvinnut palata niihin niin sanottuihin herkkuihin, vaikka uskon, että tällä hetkellä voisi ihan hyvin syödäkin vaikka jäätelöä, että ei se tekisi mitään enää, mutta Onko sulla jotenkin sun oma ajatus terveydestä ja semmoisesta niin kuin omasta vastuusta jotenkin laajentunut versus mitä sä ajattelit aikaisemmin? Et kuinka tärkeää on ottaa sitä omaa vastuuta omasta terveydestä? No toisaalta on niin kuin ottanut vastuuta omasta terveydestä jo sieltä hyvin nuoresta alkaen, mutta tietyllä tavalla silti niin kuin asiat voi päästä yllättämään. Et niin kuin tämä suolisto-ongelma, niin sanotaan, että se kyllä pääsi yllättämään. Käykö sä edelleen seurannoissa? Joo, siis on tulossa sitten taas, että suunnitelma oli, että vuoden päästä siitä sitten seuraava seurantaa. Ja koen, että se on tärkeä juttu, että on se seuranta. Hei, tähän Karin havupuutejuomaan vielä, niin monethan aina miettii, että kuinka paljon sitä pitää ottaa, niin mikä on sun semmoinen, kun sähän oot vähän vaihdellut sitä määrää, että kuinka paljon sä otat, niin mitä sä sanoisit niille ihmisille, kellä on suoliston kanssa häikkää, vaikka ei olisikaan kysymys niin vakavasta sairaudesta, niin onko siihen jotain vinkkiä, että kuinka paljon ja kuinka usein? Niin, no se oli tietysti itsellä, että oireet lähti sillä pienemmällä annostuksella, mutta kun sitten oli näinkin vakavasta tilanteesta itsellä kyse, niin sanotaan, että se ei mennyt käsi kädessä se, että oireet helpotti ja se, että mikä tilanne siellä suolistossa oli, että siihen niin kuin korjaantumiseen tarvittiin iso annostus, mutta se, että oireet helpotti, niin riitti se 3 desiä itsellä. Mutta se, että se tulehdus siellä suolistossa oli kuitenkin, vaikka ei ollut enää oireita, niin monestihan sitä voisi ajatella, että kun ei ole enää oireita, niin tilanne on hyvä. Et sekin, että sen puolesta on hieno juttu, että oli sitä faktaa, sitä tutkimusta siinä. Ja on niin kuin se näyttö siitä, mitattavissa oleva näyttö. No mitä tähän loppuun sä haluaisit sanoa, mikä olisi niin kuin tärkein viesti tästä keskustelusta niille ihmisille, ketkä kamppailee juurikin näiden samojen oireiden kanssa? No tämän oman kokemuksen perusteella niin ainakin voin tosi lämpimästi suositella kokeilemaan havupuujuomaa, että ehdottomasti, että kannattaa kokeilla ja jos on niitä oireita, niin ainakin se 3 desiä päivässä. Ja toisaalta se, että miten se vaikuttaa kenelläkin, niin sitten tilanteen mukaan, mutta se, että tarvitaan sitä pitkäjänteisyyttä. Eli se ei vielä ei kannata lopettaa siihen kohtaan, kun oireet helpottaa. Tämän käytöstä, kun ei ole mitään haittaa, niin se on niin hieno juttu. Hei, ihana, kiitos haastattelusta, Tanja. Otan loppuskoolit vielä Karin havupuutejuomalla. Kiitos, kun olit haastattelussa. Kiitoksia.